Kuinka Palaute Cloud toimii? Palaute Cloud on yksinkertainen järjestelmä, jolla saat lisää positiivisia arvosteluja yrityksellesi ja vältät negatiivisia. Kuinka Palaute Cloud todellisuudessa toimii? Yrityksesi asiakastiedot vastaanotetaan Palaute Cloudiin joko Google Sheetsin tai täyden integraation avulla. Eli yrityksessä ne vierailleet tai ajan varanneet yritykset kirjataan ylös ja toimitetaan Palaute Cloud-alustalle järjestämämme integraation myötä, jonka jälkeen Palaute Cloud lähettää arvostelupyynnöt asiakkaalle sähköpostin ja SMS-viestin avulla, ja asiakas siirtyy linkistä arvostelemaan yrityksesi. Jos asiakas antaa 4 tai 5 tähden arvostelun, ohjataan asiakas antamaan kirjallinen arvostelu. Arvostelu välitetään valitsemalla se alustalle eteenpäin. Voit valita lukuisista integraatiokumppaneistamme, muun muassa Google-arvostelut, Facebook, Booking.com ynnä muuta. Jos asiakas kuitenkin antaa 1-3 tähden arvostelun, asiakkaalle annetaan mahdollisuus jättää videoarvostelu tai kirjallinen arvostelu, joka kuitenkin arvostelun lähettämisen jälkeen päätyy vain ja ainoastaan nähtäville yrittäjälle Palaute Cloudiin. Arvostelua ei siis välitetä eteenpäin julkisiin kanaviin. Näin saamme lisää arvosteluja, hyvät arvostelut julkisesti näkyviin ja vähän kehnommat arvostelut kuitenkin kerättyä ja sitten hyödynnettäväksi jatkossa laadun varmistamiseksi ilman kuitenkaan sitä riasaa, että nämä olisivat julkisesti verkossa näkyvissä. Kuinka tämä Palaute Cloud-alusta, mitä tarjoamme, toimii? Palaute Cloud-alusta näyttää tältä. Ensimmäisenä näette luonnollisesti kaikki arvostelut, jotka yritykselle ne on annettu, ja voitte niihin tältä alustalta vastata arvosteluun. Näin te pidätte myös yrityksen mainetta kunnossa. Teillä on yksi helppo paikka, josta voitte vastata kaikkiin arvosteluihin. Oli niiden tulokanava teille Facebook, Google, mikä ikinä. Kaikki löytyy tästä samasta alustalta. Te voitte lähettää yksittäisiä arvostelupyyntöjä asiakkaillenne, jos integraatio ei ole teille riittävä. Riittää, että sijoitatte tänne asiakkaan nimen ja numeron, jonka jälkeen viesti pyytää arvostelua lähteen. Te voitte halutessanne luoda QR-koodeja omiin tarpeisiinne. Ja te voitte myös seurata analytiikasta, kuinka paljon arvosteluja on lähtenyt ja mikä on arvostelujen kehitys alustan käyttöönoton jälkeen. Me huolehdimme puolestanne automatisoinneista, mutta voidaan sanoa yleistään, että integraatiot kaikkiin yleisimpiin varausjärjestelmiin, online-kauppajärjestelmiin, Google Sheetsiin ynnä muuta löytyy. Eli saamme helposti automatisoitua arvostelujen keräysprosentin. Myös hyvin kiinnostava ominaisuus, jonka saatte Palaute Cloudin tietyn tilaustason myötä. Voimme upottaa verkkosivuillanne helposti joko puolestanne, tai sitten voitte itsenäisesti täältä alustalta hakea upotettavan HTML-koodin, jolloin saatte tämmöisen widgetin verkkosivuillenne, joka näyttää nämä teille kertyneet positiiviset arvostelut. Tämä kaikki on mahdollista Palaute Cloudin avulla. Vastaamme mielellämme lisäkysymyksiin.